No varmaan monen asian summa tietyllä tavalla, että et, Sotkamo pelasi loistavaa ulkopeliä, taisi olla vähiten päästettyjä juoksuja per ottelu. Roope Korhonen loistavassa vireessä oli koko kauden. Ja Joni Rytkösen loukkaantuminen oli aika iso palanen siinä jossain vaiheessa, että joutui pois kentiltä. Ja kyllä se aika paljon kuitenkin siihen Joni Rytköseen jollain tavalla kulminoitu, että pelasi loukkaantuneena, ei saanut kärkeä eteenpäin, niin se Sotkamon peli oikeastaan tyrehtyi siihen. Mutta myöskin se, että Joensuun Maila löysi vihdoin ja viimein erittäin heikohko, kuitenkin runkosarja, löytivät ensinnäkin sisäpelillisesti oikeat roolit oikeille miehille ja ulkopeliä heillä parantui huomattavasti. Ja se oli varmaan semmoinen kuitenkin Sotkamolle ehkä pahin puolivälierävastus, oli juuri Joensuun. No, kyllähän se aina lähtee sitä tilanteesta, että mitä enemmän on kotityöllä tilanteita, niin ne määrät sitten juoksussakin ja ne prosentit on sitten kovia. Et ei niitä tilanteitakaan tullut, mutta se kertoo niinku siitä tilanteen tekemisestä, miten hyvin Joensuu pelasi sitten ulkopeliä. No, näin äkkiseltään kyllä pitää sanoa, että on vahvempi. Et nyt tulee aika puhas kärki Purmosen mennessä sinne ja saavat kotiutukseen ja myös siihen vaihtotilanteeseen, jos tarvitaan, ne Hannes Pekkisen. Ja kyllähän se tarkoittaa varmaan nyt, että Kalle Kuosmasta ja Niko Korhosta on siinä sitten vaihtamassa Elmeri Purmosta eteenpäin ja sitten tulee Pekkistä ja Komulaista ja vastaavaa. Et kyllä minun mielestä Sotkamo niin kuin vahvistuu. Totta kai se jälleen kerran, että Hannes Pekkinen tänä vuonna ei hirveän hyvässä lyönnissä ollut, väläytteli silloin tällöin. Antaa kuitenkin sen pienen edun, että se vahvistuu, että Roope Korhonenkin tarvitsee siihen kuin rinnalle kuitenkin kotiuttajia Lauri Rönkkö ja Hannes Pekkistä ensi vuonna. No, Sotkamon ulkopeli oli jo tänä vuonna erittäin kovaa, niin mun mielestä se vaan parantuu. Totta kai paljon jälleen kerran on siitä kiinni, että mihin Elmeri Purmonen menee esimerkiksi pelaamaan, mikä hänen paikka on, onko se linjassa vai onko siellä Ville Kotro ja Kiiskistä ja tällaista näin. Mutta etukenttä vahvistuu huomattavasti, Rytkönen vaihtuu Pekkiseen, niin on siinä yksi kovimmista etukentistä. No, Sotkamo on nyt nähtävästi semmoisen linjan ottanut, sinne otetaan nuoria, ketkä ei ole ihan valmiita pelimiehiä, että siellä ruvetaan leipomaan sitä sotkamolaisuutta näihin nuoriin pelureihin. En ne olisi missään nimessä huolissaan, mutta totta kai se huoli, niin kuin on ollut pitkään jo, että kun me kokeneet lopetellaan tai vastaava, että kun Roope Korhonen lopettaa, niin mitä sen jälkeen? Kuka paikkaa Roope Korhosen? Kenestä on seuraavaksi lyöjokeri Sotkamo, joka lyö melkein joka kausi yli 100 juoksua? No, onhan niitä olemassa, mutta niillä osalla taitaa olla sopimukset vaan aina voimassa.